tervevuotta. Tiistää aamuja tuuleksi. Kokeillaanpas nyt lähtekö viet agrikäänti. Tämä tankko on nuo molemmat sekä massikan että viet agrin nyt. Sitten lähden puita ajaa. Kokeillaan samalla tuossa ohi ajassa. Massika ota ulos, niin käypkö nuo massika etupainot tuohon valtaan. Jouta sinne, ei se lingo tässä tarvitse etupainoja tuo massikka. Joutaisi ihan hyvin siihen. Mutta kato ottaa. Mä piti olla täällä lämpimässä nyt. Piti olla teille lämpimästi. Jää sieltä ne jalkat. Tällä lintuja kuin rapina kuuluu. Vaikka tällä heiluaiti. Kiitän pojille heiluaiti. Se taitaa siitä. Kokka tuottaa lähtikö. Taitaa reilu 10 astetta pakkaa. Nyt kovaa pakkanen. Mikä sieltä? Ui. Katsotaan. Ikinä käynti. Virrat syttyy ainakin. Tämän tuohon ja tämän tankkoon ja sitten massikka ja sitten kokeillaan niitä etupainoja. Kokeillaanpas nyt. Se on hyvä jos se kävi. Very good indeed jos se kävi. Paskastakki akku loppu. Se on kyllä jäsen. No en kyllä ihan täykkää. En ihan kää. Ottaako se tuo nyt sitten siihen? Pitäis tuo nosto ylös tuo. No. No. En lähe ennen. En lähe ennen. Etkä oo summi. Annakko se? Minä en. Ei piru pelkkää. Ei se käy, se on. Paksumpi on tässä tuo. Perkele se tuo. Mikä siellä on? En lähde minä. Joo, se on paksumpi on. Tämä on paksumpi, ei käy. Ei käy. Joo, ei sitä se on mitenkään. Eikun pois. Eipäs sitten väkis. Eipäs väkis. Se on paksumpi on tämä huulon tuossa. Se voi siihen tulla ruoamut jopa.
Tuli jo ruoannut saada. Joo, ei sekään uskottava se on. Paljon paksumpi on tämä huul tässä kuin tuota massika. Ei käy tähän ainakaan. Ehkä pienempiin valmettiin kuin joku noita on käynyt, mutta ei tähänkään ainakaan. Vielä voitelen tuon keskinivelen keslan kärri. Kääntön niveli. Kääntä nivelle tuohon kuormaan. Kääntöniveltä vähän kienellä ja tappelee vähän. Tuo on arka.
seit. Josko viimein lähettähti Savoon ajaa kokkeille. Tänkä pitkälle piässä, kun ehkä ensimmäinen tekninen haveri tullut. Älin jäähtynyttä vettä sattaa. Mielenkiintoinen keli tiellä varmasti ajeli.